14, olen ihminen ja ristiriitanen. Rottin näkä elän keskellä yötä, mustat ajatukset pyörii päässä ja myönnän. Nyt on rääkeny ja vaatinu aina itseltäni lisää. Nyt alkaa olla aika maksaa. Niin kuin Nokia ja Ericsson, aivan kaikki väli aikaista on. Niin kuin Nokia ja Ericsson, kaikki kaatuu ja väli aikaista on, on, on. Aurinko laskee, kaupunki erää. Naapurin mansionissa asuu eräs. Quentin Tarantino, no mikäpä siinä on. Mä oon nähnyt kaiken, mä oon tuhtia vaikee. Jee, jee, sä oot niin klisee, no niin on, jee, jee.